Se on sitten Bomban talo Nurmeksessa tämä paikka. Tultiin vähän katsomaan minkälainen mesta tämä on, kun paljon tästä on puhuttu, mutta koskaan täällä ei ole tullut käytyä. Onhan tää ihan komea paikka. Hyvää kesäistä päivää! Hyvää kesäistä päivää! Tällä kertaa meidät löytää tällaisesta paikasta kuin Nurmes ja lähemmin Bombatalo. Päätettiin vähän perehtyä tähän, voisiko sanoa karjalaiseen kulttuuriin. Eli ollaan tosiaan Pielisen rannalla tämmöisessä makkaranpaistokodassa. Ja tuossa näkyy tommonen Maritan mielestä ihan perseestä Sokoshotelli. Ei sovi siis niin pätkääkään tähän maisemaan. Eikö sä näin äsken todennut? Joo. Ei ole hyvän näköinen. Niin. Ei. Joo, ei se ole minunkaan mielestä kaunis. Tuossa järvimaisella on tommonen lasipalatsi, niin vähän toisin olisi voinut rakentaa. Joo, me ollaan lähdetty liikkeelle taas ja ollaan näinkin kaukana kuin Nurmeksessa, Pielisen pohjoispäässä. Tästä lähdetään takaisin tuohon Nurmekseen ja sitten siitä pikkuhiljaa Pielisen länsireunaa niin tuonne Juukan tietämille. Ja siellä sitten katsellaan, että mikä olisi semmoinen paikka tai puska tai leirintäalue, missä voitaisiin ensi yö viettää. Kuvaillaan tuossa hiukkasen menomatkaa ja paikkoja, joita täältä nähdään. Ei muuta. Tervetuloa mukaan taas. Joo, mukaan katsomaan meidän touhuja. Pielinen on tänään vähän tuulinen ja todella nätin näköistä. Täältä löytyy Bomban kesäteatteri. Mikäköhän on tällä hetkellä niin kesäteatterin esitysvuorossa oleva näytelmä. Me ei sitä saada selville muuta kuin esitteestä, jos semmoinen löydetään. Tämmönen kesäteatteriesityshän täällä on mennyt. Miina ja kaikenkarvainen ystävä. Eli tästä hotellista on käyty keskustelua ihan julkisella tasollakin, että ei oikein sovi tämmöiseen paikkaan kuin Pielisen rannalle. Ja mitä nyt itse katsoo tätä, niin ehkä tää jonnekin tuonne Nallikarille voisi sopia, mutta ei tämmöiselle luonnonkauniille paikalle. Raha ratkaisee näissäkin asioissa. Siinä vähän tältä puolelta kuvattuna Sokoshotelli Bombaa. Ei ollut Bomban talo auki. Meidän täytyy nyt valitettavasti lähteä kuivin suin jatkamaan matkaa. Tuolla Sokoshotellissa olisi tietysti saanut ökyhintaista kahvia, mutta mä haluttu juoda tuossa Bombassa se. Toitsi tulgua. Se on kai Karjala. Meidän auto on tuossa jälkimmäisenä, niin eiköhän mennä sinne ja lähdetään jatkaa matkaa. Palaamme takas Nurmekseen ja suuntaamme keulan kohti Juukaa. Tuolla on kyllä tommonen kesätori, mutta en tiedä onko se auki, niin käydään katsomassa. Jos se on auki, niin sieltähän voisi vaikkapa kupposen kahvia saada. Joo, tässä on tämmönen Bomban kesätori. Ainakin ovet on auki, mutta ei täällä mitään. No en tiedä, tossa on toriaitta. Siellä saattaisi olla jopa tällainen pieni kahvila. Siinä on ainakin tuolia ulkopuolella. Nyt saatiin kahvit. Päivä on pelastettu. Mitä sä tykkäät? Onko hyvä? Joo. Saat sinäkin Karjalan piirakkaa. Ja laitetaanko munavoita? Ihan puhtaa munavoita. Joo. Toi tänä aamuna. Joo, molempia. Molempia. Tää on se gluteeni. Saatiinhan ne kahvit täälläkin ja jopa Karjalan piirakka tämmöisessä paikassa kuin Bombatalo. Ja Maritakin kysäs, niin sai myöskin Karjalan piirakka munavoilla. Hyvä. Kyllä nyt kelpaa sit jatkaa matkaa hetken päästä. Kahvi on sitten juotu ja Bomban tori on katsastettu. Oli mukava olla kahvia tuolla tommosen hirsipirtin viileydessä, kun täällä ulkona tosiaan alkaa olla 25 astetta lämmintä. Siinä olisi muna voinut sulaa piirakan päälle ennen kuin sai sen tuonne huulien välein. Nyt on hyvä mieli jatkaa matkaa. Siirryttiin tässä nyt tämmöiselle vähän pienemmälle tielle hetkeksi. Tuli tämmönen niin sanottu oikotie-mahdollisuus.
varmaan 100 metriä lyhyempi kuin tuolta pääteitä pitkin, niin ajetaan nyt tätä. Näkee enemmän ja ajaa hiljempaa. Toivotaan, että me löydetään ensi yöksi semmonen järvenrantapaikka, niin voi ainakin haaveilla uimaan menosta. Toteuduhan se ei varmaan, mutta haaveilla voi. Hiekkatiellähän sitä taas jouduttiin, mutta onneksi tämmönen oikeastaan öljysora, niin tää ei hirveästi pölyä eikä tässä ole kauheasti nimismiehen kiharaa, että semmonen suht hyvä ajaa. Ei ole matkaa onneksi enää kuin semmonen 800 metriä, sitten käännytään taas asfaltille. No nyt löytyy mukava tämmönen kotieläinpiha. Nää ei juoksentele eikä likaa eikä haise, mut näitä on paljon. Tää on Juukan apteekin kotieläinpiha. Aika hauska homma. Täällä on isäntää hevosten kanssa ja tässä. Siinä on heppa. Siellä on koiraa ja lehmää ja lammasta ja porsasta ja kaiken maailman pieniä eläimiä. Hauska paikka. Me ollaan sitten Juukassa Ylemmäisen järven rannalla. Eli tuolla takana näkyy tuommoinen järvi ja sen nimi on Ylemmäisen järvi. Meillä on tämmönen paikka. Rantapaikka. Kallis vähän, mutta ei sille voi mitään. Katsotaan kohta rantaa, mutta katsotaan ensin tätä tietä, jota tultiin tässä äsken. Siinä oli pikkasen vähän tämmösiä, voisiko sanoa, juurikkoja ja täytyy toivoa, että huomenna aamulla ei hirveästi saada vettä, kun me lähdetään, koska tästä olisi tarkoitus sitten tuohon ylös ajaa tielle. Mutta pieniä riskejä pitää ottaa. Pieniä riskejä pitää ottaa, varsinkin silloin, kun saa näin hienon paikan. Meillä on hiekkarantaa, me päästään kohta uimaan. Saa näkeä, tuleeko meikäläisen ensimmäinen järviuinti tällä reissulla. No niin, mitäs sanotte? Tonne ylös voisi tietysti kirjoittaa semmoisen lapun, että yksityinen ranta. Sitten me oltais vain täällä. Vanha savolaismallinen venekki. Tosin se ei ole varmaan vähän aikaa enää vesillä ollut, mutta siinä se odottaa pikkuhiljaa lahoamistaan. Hieno paikka. Tuossa meillä vieressä tuolla oikealla on oikeastaan vielä parempi paikka, mutta siinä oli auto ja me nyt vähän tässä näköyhteyden yritetään selvittää, jos hän vaikka lähtisi. Jostakin syystä täällä on jopa roskis. En tiedä kuka näitä tyhjäilee ja millä tavalla. Mutta siinä on roskapyttykin. Ei hassumpi paikka. Mutta nyt on lounaan aika. Kello alkaa lähestyä tuossa 2, niin pitäisi jotakin pientä saada tuonne vatsaan, ettei tule ärtyiseksi. Me mennään laittaa pikkasen evästä ja paarmoja tuntuu pikkasen olevan. Kaikki sanoo, ettei sitä viitsi uida kylmässä vedessä. I wanna take you far away, deep into the country where we can be alone. I wanna give you all the space so you can write a new set of songs. This land cannot live without the rain. The rain is worth nothing if it has nothing to sustain. Se oli siinä sitten tän kerran uinti. Vähän kainaloita pesiin ja kaulaa ja hiukset unohdin pestä, mutta ne pestää sitten iltapesulla. Onneksi on tuommoista luontoystävällistä samppoota, niin ei paljon haittaa, vaikka sitä tuohon järveen hiukkasen meneekin. Täytyy sanoa, että jos tämmöisiä paikkoja olisi useampia, niin eipä sitä juuri missään camping-alueella viihtyisi.
Juukassa etsin pitkään Kempsin tyhjennystä ja harmaa veden poistoa, mutta löytyihän se sitten talon kulmalta. Ainoa, että siihen oli joku kuorma-auto pysähtynyt just silloin, kun me mentiin siitä ohi. Onneksi oli lähtenyt siitä, kun mä sain avaimia ja maksoin 5, niin sain Kempsit ja harmaat vedet tyhjättyä. Niin nyt on taas, voisiko sanoa, että 5 päiväksi ainakin mahdollisuus olla täällä paikoilla. Me jatketaan päivästä nauttimista. Huomenta. Näin komeassa paikassa ollaan tänä aamuna. Aurinko paistaa ja on lämmintä. Me ollaan tosiaan täällä Juukan nurkilla ja tuossa rannassa toisella puolella tätä pientä harjua, niin nukuttiin viime yö ja kävelin tänne toiselle puolelle katsomaan, että minkälainen lampi tää on. Ja kyllähän täytyy sanoa, että kuvan kaunis. Meillä ei ole vielä aamiaista syöty, niin syödään se tuossa ja sitten se äkkiä lähdetään eteenpäin. Käydään tuolla Paalasmaalla, tai Paalasmaan saaressa. Siellä on näkötorni ja sehän täytyy tietysti käydä katsastamassa. Onhan siellä Paalasmaalla camping-aluekin ja sinne oli tarkoitus eilen mennä, mutta sitten tuossa Juukan S-Marketin parkkipaikalla niin vähän tutkisin karttaa ja huomasin, että hei, täällähän on tämmöinen paikka. Täällä on tämmöisiä niin kuin pistoja tuosta hiekkatieltä tuonne alas rantaan ja siellä on erittäin hyvät paikat. Siinä on muun muassa roskikset. Näitä on varmaan joku 5 kappaletta näitä tämmöisiä pistoja ja jokaisessa oma roskis. Tosin kaikki paikat oli täynnä. Tämä oli se viimeinen paikka ja tämä oli onneksi vapaa. Vähän jyrkkä nousu, saa näkee miten lähtee, mutta se nähdään sitten kun lähdetään. Mutta nyt ihaillaan rantaa ja sitten mennään kahviaamiaiselle. Marita siellä kovasti eväitä jo laittaakin meille. Saavumme lossille. Vaan eipä ole tällä puolella lossi tällä kertaa. Hetki joudutaan odottaa, se on juuri menossa tuonne toiselle puolelle ja tulee sieltä varmasti 5-10 minuutin sisällä. Täytyyhän se joka reissulla ainakin yksi lautta olla. Tuolla Baltian reissullakin siellä mentiin kaikkiaan 3 lautalla, niin tällä reissulla nyt sitten mennään ainakin 1 lautalla. Tosin edestakaisin. Käydään katsomassa sitä Paalasmaan näkötornia, kun tää on kuulemma pielisen korkein saari. Sieltä pitäisi pitkälle nähdä, niin täytyyhän meidän se todeta. Ja kun ei ole muutakaan tekemistä.
Me tultiin tällaiseen paikkaan kuin Höytiäisen Helmen matkaparkkiin. Tuollahan meidän automme näkyykin kentällä. Maksoi kokonaista 10 € yö ja meillä on käytössä koko tämä retkeilyalueen palvelut, kuten tässä on puita ja siellä on puita. Edellisessä paikassa ei ollut. Sitten täällä on grilli, uimaranta, keinuja lapsille, erilaisia kiipeilytelineitä. Aivan mahtava paikka siihen, 10 € hinta. Tosin täällä ei ole mitään muuta palveluita kuin roskiksen tyhjennys. Mutta eipä sitä nyt kesällä joka ilta tarvitse mitään muuta. Sähköä tulee taivaalta ja vettä on tankit täynnä. Ei ole kovin pehmeä hiekkaranta, mutta kyllä tästä nyt uimaan menee, jos haluaa. Tämä ei ole pielistä sitten tämä vesi. Täällä on sitten joku tällainen Höytiäisen Helmi, niin tämmöinen varmaan majatalotyyppinen kesänviettopaikka. Mut me ollaan enempi kuin tyytyväisiä. Kyllä täällä kelpaa 1 yö viettää, vaikka 2. Mutta meillä on kiire eteenpäin. Täällä pitäisi kai olla puita, mutta ei täällä nyt ole yhtään puita. Se on täysin puuton. Koska tuolla on kota. Täältähän löytyy oikein mukava kota. No täällähän on hyvä illalla istua ja paistaa makkaraa. Jotkut on syönyt pizzaa, mutta ei osanneet viedä enää papereitaan pois. Joo. Mukava paikka varmaan talvella, mutta näin kesäkuumalla niin varmaan vähän ahdistavaa. Meidän tämä matkaosio päättyy sitten tähän Höytiäisten Helmeen. Tännehän me tultiin tuolta Nurmeksen, Bomban ja Juukan kautta. Lisäksi tänään käytiin katsomassa Pielisen korkeinta kohtaa, eli Paalasmaalla oli semmoinen mäki, joka on vieläkin korkeampi kuin Koli. Oli kiva taas reissata, katsotaan missä ollaan seuraavaksi. Matka jatkuu, mutta en tiedä minne jatkuu. Ei vielä kotia, jonnekin muualle. Mutta tämä oli tässä. Oliko Maritalla mitään ihmeellistä? Kivaa ollut ja hellettä piisa. Juuri näin. Ei muuta kuin moikka. Moi moi.